No niin, rupesin tässä jotain safkaa laittaa. Et ois sitten ainakin 2 päivän safkat valmiina, kun ei muuta keksinyt jo. Sitten tossa on maistoin tällaista leipää, erittäin hyvää. Erittäin tälle 5/5. Ehdottomasti. Ja nyt mulla olisi testissä tällaista. En ole aikaisemmin testannut. Tämmöstä, ja TV:stä tulee toi, laitoin nauhoitukseen ton Klikkaa mua -sarjan. Taas yhden jakson. Vedän sen, nauhoitan sitten VHS-nauhalle, niin jos taustalla vähän kuuluu ääniä, mutta tämmöstä kasvista pistän tossa ja se on siinä. Uuni on 250, se on aika hyvä siinä ja siitä sitten, ja Pariisin porkkanoita samalla pistän tosta sitten. Miniporkkanoita, nekin on mun. Eli näitä, nää on ihan yllättävän hyviä. Suosittelen, kannattaa maistaa. Ehdottomasti hyviä. Joo. Ei tässä sitten. Ja katsotaan noin 1/2 tunnin päästä. Noi saattais ehkä olla valmiita. Joo. Näin. Täältä näin. Keskiviikkoilta jatkuu tässä. Täällä pitäisi siivota, mutta kun ei oikein jaksa siivota. Siivota oikein. Tämmöstä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Päivän paras ohjelma on siellä. Näihin kuviin ja tunnelmiin.